lähes vuo. Nyt meillä olisi vuorossa paketin aukaisu. Itse asiassa toinen paketti on semmonen, minkä minä olen kertaalla jo unboxannut. Videota en julkassa, kun tuli ongelmia. Katsotaan sitä kohta. Mutta tästäpä ensimmäinen paketti. Lähettäjä Vannetukku. Eli tilasin vannetyötarvikkeita pikkusen. Katsotaan mitä täältä löytyy. Gramman peltivanne painoja. Niitä ei ole ollut ollenkaan. Ja 50 gramman peltivanne painoja, lyöntipainoja. Niitäkään ei ole ollut. Ja sitten tilasin venttiili. Ja tein nyt sen virheen sitten näköjään, että tilasin kasattuja venttiiliä, eli tilattuja kasaamattomia. Pitää kyllä tarkistaa. Koska mielestäni piti tilata ainakin kasaamattomia, koska se on ihan turha työvaihe purkkaa nuo venttiilit ossi. Minä sen kanssa sääjin jotta, niin olisinko sitten klikannut väärin? Ei, kyllä minulla täällä lukee, että kasaamaton kumiventtiili. Siellä on sattunut pieni moka, eipä se nyt maata kaava, mutta olisi se tietysti kivaa, kun tavara olisi sitä, mitä on tilattu. Pitää pistää viestiä huvikseen Vannetukulle, että ainakin seuraavan kerran olisi ihan mukavaa, että tulisi oikeata tavaraa. Koska se ei tosiaan muuten mitään, mutta se on aika tympeä purkkaa kaikista nuo hatut poikkeen ja venttiilisielut poikkeen erikseen, kun ne saisi kyllä kasaamattomana versionakin, missä ne kaikki olisi erillään valaammin. No, ei nyt maatakaan. Ehkä. Se nyt on vaan mitä se on. Pitää pistää sähköpostia vaan ne tukkuu. Että vai. No niin, no se siitä. Venttiiliä tuli kuitenkin. Sitten tämä paketti, mitä minä olen odottanut. Tai siis minä olen tämän kertaalleen jo saanut. DJI Osmo Action. Eli kamerakalustoa nyt lisää. Tämä tuli jo ennen reissua se eka kamera. Niin kuin minä arvelinkin, että minä tilaan sen sille, että mä saisin tuonne pohjoisen reissuun tämän mukaan. No se tuli. Ja minä sitä tein unboxingin videon tälle. Mutta sitten siinä eli meni semmoinen, että kun se pitää yhdistää puhelimen kautta sovelluksen ja siellä rekisteröi, jotta aktivoi, jotta mä, niin minä en saanut yhteyttä siihen kameraan. Ja minä kyselin sitten tuolta myyjän liikkeeltä. Tämä tuli tuolta Superkuvalta. Täytyy sanoa, että siellä on asiakaspalvelu kohdilla. Sieltä on vastattu sähköposteihin ja kyseltiin neuvoa maahantuojalta, josta tuli sitten viesti, että ostaa tuo USB-C-adapteri ja kokeilla sitten puhelimme yhdistää suoraan langalla. Eli adapteriväli, millä minä saan USB-C:stä USB-C:hen kiinni. Ja sitten pitäisi ottaa yhteyttä, niin sitten ei ottanut yhteyttä sittenkään. Niin sitten olivat maahantuojia vai valmistajia yhteydessä ja DOA-käsittelyn kautta meni nyt sitten tämä, eli dead on arrival, vai mitähän se nyt onkaan sitten, eli
siinä oletettavasti joku vika oli, että siihen ei yhteyttä sitten saanut siihen kameraan ollenkaan. Ja nyt toivon, että tämä rupesi pelloamaan. Silloin tuli siinä edellisessä lähetyksessä jo. Ostin lisänä. Mulla ei tämmöstä ole ollut. Tuli tämmönen selfie-keppi, mikä toimii myös jalustana. Käytetään sitä vähän ylöspäin. Sitten tästä tulee tämmönen, saapi kauempaa kuvattua ja muuta sitten. Semmonen tuli sieltä. Tuo on Benron tekemä. Sitten tuli yksi kappaletta varaa akkuja tuohon Osmo Actioniin. Aha. Ja sitten tuossa kameran kanssa paketissa tuli muistikortti. Eli ne on siinä niinku mitä tuli. Tuommoinen puhelinteline kuuluu tuohon noin. Mutta semmosia. Voi aikaista vielä tämäkin. Tämmöinen. Tämmönen pikkuinen action kamera. Tuon entisen SJ-kamin tilalla korvaamaan sitä. Katsotaan, julkaisenko mä tätä videoa ennen kuin minä testaan tämä kamera, että tämä lähtee toimimaan. Täällä tulee mukana. Täällä paketissa pitäisi olla se akku. Ja muutamia erilaisia kiinnikkeitä. Kaarevaan pinta. Sitten on tämmönen tarralla oleva. Tässä on tämmönen pikakiinnike. Eli tässä on tämmösiä jalustoja ja sitten on tämmönen, mikä pyöräyttämällä menee tähän paikalle. Joo, tätä tulee. Kaapeli ja akku ja sitten on ohjekirjat ja muut tuolla. Eli semmoinen on. Tätä olisi tarkoitus ruveta testailemaan ja osittain tällä kuvailemaan. Ei ole sitten niin arka varmasti pölylle eikä vesipisaroille ja muille. Niin. Ei tarvii varoa niinku tätä videokameraa, vaikka nyt ei sitäkään tule ihan älyttömästi varoittua lopulta. Toki joutuu sille miettimään, mutta vähän uutta verta kamerakalustoja. Jossain vaiheessa varmaan pystyy sitten käyttämään tuplana niitä, eli kahden kameran kuvauksia tekemään. Sitten pystyy videokameralla kuvaamaan ja tällä action-kameralla yhtä aikaa, jotta niin, pystyy vähän sitten seurailemaan ja käyttämään mahdollisesti pääpantaa tai muuta sitten, missä tuo kamera on kiinni, niin saapii vähän monipuolisuutta toivottavasti hommaa. Vähän minä opin sitä käyttämään ja muuta, että mutta kova tarkoitus olisi ruveta sillä kuvailemaan. Vähän minä testaan eka, että minä saan tähän vuorostaa yhteyden sitten. Mutta eipä minulla tällä kertaa tämä ihmeempiä, eli pientä varaston täyvennystä ja uutta kuvauskalustoa. Siitähän se homma ruppee etenemään. Tuossa on klapikone tontille ja klapia on vähän tehty. Sitä on pitänyt kuvata jo tuossa, mutta se on jäänyt. Pari päivää mitä tuossa tehtiin klapia, niin satoa välillä vettä kasteli joka kohdalla. Muuta, niin katsotaan nyt, sitä on vielä hommaa jäljellä, niin pitää sitä yksi video tehdä ainakin klapin teosta. Ja muutama pikkujuttu olisi vaunut, mitä pitäisi jossain vaiheessa asennella paikalle. Uusi tuo ovistoppari ja kaappeihin otin semmoisia erinäköisiä noita
kaapin oven lukkoja, noita mitä on, tökkästään ovi kiinni, että se tarttuu kiinni ja näitä. Niitä pitäisi kokkeilla, onko ne nyt käypäisiä ja muuta. Että kaikkia pientä touhuilua tässä on ilmoilla. Ei mitään, minä kiitän, kun oot katsellut videon. Tulee varmasti Osmo Action testivideo tässä. Julkikin, kunhan minä kerkkiin tähän tutustumaan ja kokeilemaan tätä. Ja tästähän sitä vaan homma kehittyy pikkuhiljalla. Palataan aiheeseen. Morjes!